Säkin videon. Joo. Riko on ihan sitä mieltä, että mies syö se tänään iltapalaksi. Se on joka päivä sitä mieltä, että mies syö sen iltapalaksi. Ai, katsotaan Emilia etäisyys. No niinku ei jäätynyt sormet, mulla oli vähän samantyylliset hanskat kuin Riinalla. Sitten yksi sormi oli ihan kylmä, se tuli siellä kierrän veri. Siinä on niin miettinyt, mikä jäätyy joka tunti. Sitten tämä, se oli ihan jäässä, ihan kylmä. Välikäynnä piti ottaa niinku täällä, et purista noin muisormista, että niinku heräisi eloa. Se oli ihan niinku kuollut. Ja nyt ruusuu jalat roikkuu ihan pitkänä, mitä sanotaan. Sitten annetaan Erosille hetkeksi vapaat ohjeet, pientauko. Vasta mä tulin tallille, mulla oli Hienosti 30%. meni. No niin, just näin. Jos ette kuule tai ymmärrä, niin kysykää. Nopeet pidätteet ruusu. Harjasta kiinni. Noin just ja kontrolli. Valmistelet siirtymään kotiin. Ja sit kun on kontrollissa, niin jatkat ruusun lavista. Oikein. Kontrolli. Älä jää vetämään, nyt on ruusu pelkkä veko. Yllität, niin se on itse kanssa periksi. Moi, Emilia etenee. Nyt siinä on hyvä aktiivisuus Iiris siinä ravissa. Mä otin näköjään yhden pienen pukin, että sieltä tuli semmonen herääminen. Oi, Fini suoritettu tarkasti tänään tehtävät oikein hyvä. Sama juttu aina ratsasti tarkasti tehtäviä.